peli lähti liikkeelle, niin Ketterä todella korkealta otti kiinni. Ja siinä oli puolestaan IPK:lla sitten maanantaina totuttelemista, kun ensimmäinen Ketterä laukaus on maalissa. Ja Mikko Haaparanta latoo imatralaiset 1-0 johtoon. Klassinen jääkiekon todellisuus, että ei se tarvitse kuin sen yhden selkeän paikan. Ja Mikko Haaparanta saa itseluottamuksen kannalta tärkeän osuman finaalisarjan ensimmäinen. Selostamon alapuolella ottelua seuraamassa Mikkelin Jukureista. Jesse Viskari, nyt on paikka! 2-0! Jesse Viskari iskee imatralaiset 2-0 johtoon. Ja tämä tuuletuskansa näyttää, miten paljon osuma merkitsee. Jesse Viskari imatralaisten monikäyttöisimpiä pelaajia pystyy pelaamaan pakkina hyökkäjänä. Kenties jopa maalivahtina iskee todella makeaan paikkaan. Ketterän 2-0 johtoon. Ja Jesse Viskari pääsee hyödyntämään yhtä hänen parasta ominaisuuttaan. Syöttämällä kiekko liikkuu, siellä aika paljon tilaa laukoa suoraan syötöstä varsinkin Ketterälle. Rasmus Ruusunen pelaa Aapo Sarellille, seiskapakki ensimmäisessä finaaliottelussa. Aapo Sarelle vahvasti eteläkarjalaisia pelaajia. Eetu Paasovaara rynnistää väkisin päädystä. Viimeiset 5 minuuttia. Kautta käyntiin, kun lähtee sellainen mattopiiska viivasta. Santeri Salmela, joka ei usein maaleja tee, tykittää. Ja Ketterä johtaa 3-0. 5.30 jäljellä Lappeenrannassa hurun hei Santeri Salmela. Leo Ring sekä Ludvig Persson, kaksi runkosarjan parasta hyökkääjää samassa seurassa ja vielä siinä tilanteessa, kun tavallaan pelaajat tappelivat pistepörssiin ja voitosta Ravinskisiin, niin Jatto Sikkonen! 55 sekuntia pelattu toista erää, Aleksi Sikkonen maalin tekijä, Ketterä johtaa 4-0. Se on tylyä, niin se on juuri tämän näköistä ja Ketterä. Jos puhuttiin, että IPK laittoi Ketterä-bussi käyntiin ja maanantaina, niin nyt... Nämä on sitten taas niitä hetkiä, mitkä IPK pitää vaan pystyä hyödyntämään ja olla tehokkaita. Arula pelaa Austin Algerille. Alger. Ja tosiaan hänkin on sellainen pelaaja, joka voidaan kenties vaikka ihan liigatasollakin nähdä. Alger. Näitä Pohjois-Amerikasta mestiksenkään tulee, että pelaajia ihan joka päivä ole, kun Pekka Suonen tekee. IPK ole työtä käskettyä. 4-1, 19 sekuntia. IPK tarvitsee ylivoimalla maalintekoon. Ja Pekka Suonen, iisalmelaisten ensimmäinen maalintekijä. Lappeenrannan keskiviikko illassa. 28 sekuntia siihen hetken aikaan, kunnes Jesse Ruotsi saa luvan palata takaisin kaukaloon. IPK:lla kahden miehen ylivoima. Niin kuin äsken puhuttiin, niin Marko Tuomainen on laittanut kaikki panokset tähän ylivoimaan, jotta IPK pääsisi peliin vielä mukaan. Arolan paikka, Lipiänen torjuu eteen. Arola tyhjä maali odottaa. Ei pääse IPK kaventamaan 4-2. Ei menee! Alger laittaa tyhjiin sisään. IPK:lle tärkeä kavennusmaali. 4-2. Ja se tulee pitkän sinnikkään taistelun jälkeen. Jesse Viskari. Paasovaara. Paasovaara takatolpalle. Paikka ja kiekko on poppia tyhjään. IPK nuottaa, mutta ei vielä Olli Taimelle ensimmäistä päästettyä maalia. Eetu Paasovaara kipuaa ylöspäin Sinkkonen tuella. Aivan ei syöttö osu kohdille. Tuomola odottaa viivassa ja vielä minuutin verran. Ketterällä ylivoima-aikaa kellossa. Riku Tuomola. Tuomola. Pieni peli maalille, jossa on väkinen. Sinkkonen. Kuitenkin valtti on tässä kohtaa valttia. Roope Turunen. Paasovaaran pelintekijä paikalla. Tuomola saa kiekko Paasovaaralle pelattua. Paasovaara laittaa sisään! Ja Ketterä johtaa 5-2! Tässä on maalintekijä. Akseli Mäkinen palaa takaisin kokoonpanoon ja finaalisarjan ensimmäisessä. Hän tuikkaa matkalta lapaa väliin ja kiekko ensimmäistä kertaa Olli Taimen selän taakse. Akseli Mäkinen Ketterän kultakypärä siirtää imatralaiset 5-2 johtoon ja Mäkiselle kymppi täyteen tähän kevääseen. Ton tappia ja noin maalit, mitä hänen selän taakseen on mennyt. Ja toisaalta, jos mietitään viikonloppuakin edessä olemaan sellaista, niin kovan haasteen edessä joukkueet ovat. Perjantaina pelataan Iisalmessa ja jo heti lauantaina kello 17 alkaen pelataan Imatralla. Joten siinä ei palautumisaikaa eikä juurikaan matkustamisaikaa järin paljon jää. Suomalainen. Viimeinen vitonen käynnissä varsinaista peliajasta. IPK metsästään kolmatta osumaa tähän iltaan. Heikkilä maalille! Ja siellä on! IPK kaventaa 5-3. 4-20 jäljellä.
ilman maalivahtia. Kaksi maalia on matkaa. Juuso Heikkilä maalin tekijänä palaa takaisin kokoonpanoon. Kokoonpanon palanneen pelaajat Aksinen, Mäkinen, Juuso Heikkilä onnistuvat maalin teossa. 3 minuuttia jäljellä. Kiekko katsojat ovat tänään olleet mestiksessä ja kiekko tyhjään sisään. Ketterä 5. 5-3 johto muuttuu 6-3 johdoksi ja nyt onnistuu imatralaiset iskemään tyhjään nuottaan. Tässä ottelun hahmoja Santeri Salmela, ketterän puolustaja. Kääntölämäri kannatti. Se kannattaa aina. Osoitteeseen asti. Toista ja 16.45 meidän studio Andri Naviskissa. Tuleeko toinen maali tähän finaalisarjaan? Laittaa kiekko tyhjään maaliin toistamiseen. 7-3. Andri Naviskis nautiskelee toisen maalin IPK:ta vastaan tälle viikolle. Tämä 5. maali on tässä kohtaa. Ja kuitenkin täytyy sanoa, että pudotuspelikokemusta nyt eri aikuisten tasolla ei jäätävästi ole, kun Imatra Ketterä nappaa toisesta finaaliottelusta voiton ja IPK kaatuu maaleen 7-3 ja finaalisarja on tasan 1-1. Joten se tietää sitä, että ainakin 5. finaaliottelu tähän sarjaan saadaan ja rohkenisin väittää, että tämä ei 5. pelissä ole poikki, mutta voimme siitä sitten käydä rakentavaa keskustelua tämän ottelun jälkeen, mutta